Oho, nyt tuli aikamoinen valoefekti taas. Hello. What do I do? Tän piti olla glitchless. Missä vittussa tän piti olla glitchless? Toi Zappis on ehkä maailman antisosiaalisi ihminen. Kuin? Sen sijaan, että se istuisi tässä sohvalla ja kattois tätä kun me pelataan, niin se kattoo sitä striimiä tossa vieressä huoneessa. Niin, ja v***ää chattiin. Niin. Ja menettää kavereita. Vittu jätkä. Toisaalta ei voi menettää kavereita, jos se niitä alun perin ollutkaan. Get it? Hetkinen, mitäs meillä täällä on? Time to play that old Chappie's Charm. Hey bitch, get over here! Hirveetä älämölyä pidätte. Mulla on kova reenipäivä ollut. Mitä rupeat huutaa mulle? Hei, onks sä koskaan miettinyt palettitanssijan alaa? Täällä on mitään paikkaa, mihin mene piiloon, Älä tuu tänne, me pois. Oliko se tarpeeksi? Ihan kuulostaa aivan hyvältä. Sounds good. Let's do it. Oh my god, mulla loppuu raha. Iskä! Heität muu 50 tonnia! Mitä varten saa semmosella? Iskä! Okei. Minun täytyy mennä. Mutta ei tähän suuntaan! Okei, mitä pistetään, Ai! Sä haluat tän? Fuck you! Mä juon sen. Jäpäskö se äsken? Se on vaan niin nätti. Siis pelata sen kanssa, en mä nyt pitää... Mitä? Mä en kuule sua, sä oot se Mä en päällä! Maikku, mikä bussi lähtee kohta? Mä en haluis maksaa 40 taas taksi. Maikku, hei. Mentäisikö siihen bussiin jo? Ei se oo koko iltana tullut sul juttelee. Tää helvet. Maikku, tuu pois sieltä peitoalta. Mä tiedän mitä tää klubissa on peitto. Tsemi, Maikku, meikä lähtee. Maikku, nyt ois se hetki kun sä kerrot mikä sulla on, okei? Maikku. Maikku. Otas nyt iisisti. Mitä vittu? Drowning in a cold sweat. Niin perus äijä. Pelkkää puheet, ei yhtään toimintaa. Instant karma. Yes, whatever. Now quick, what do you want? My time is precious. Epäkohteles perunaninen jebe. Alkaa hajottaa jo. Kuka sen heitti? Oikees, mä en ikinä tule enää lapsenvaariksi tähän kämppään, jos te ootte tommosia. Sä oot vähän tiellä, ei millään pahalla. Eli ilmeisesti, älä nyt, hei. Toi hevonen on kyllä niin taikahevonen, että please, Horse, fuck's sake. Tää on nyt taas Horse. YOLO swag. Mennään Horse, meillä on kiire. Tää on nyt taas Horse. Onhan siellä pari hassua. Hei Rauski, anna nimmari. Okei. Rauski, tuolla on nimmari. Turpi. Zappiksen. Zappis, mitä sä haet elämältä? Mua aivastuttaa. Tiedätte mitä se tarkoittaa? Pikachu! Mun waifu. That's the best kind of dog! Have you been reading my tweets? You're on Twitter? I swear to God. You have a Twitter? Sillä on myöskin ase kädessä. Sori, mä huomasin Fannetissa. Sponsorit vai? Nokia Tires. Nice. Se oli hyvä. Hyvää kumia. Kristalla, kato mä olen lentokone. Ei kun lohikäärme. Ei älä hyppää! Tyhmä skidi. Joo, tää keli ei oo kyllä parantunut eilisestä yhtään. No joo, olen kyllä tietoinen, että mulla on HP lopussa. Ei sun tarvii piipittää siihen erikseen, saatana. Pip, pip, pip! Sinä vuodet kuiviin. Älä saatana! Au. Mä kyrsin itse asiassa näin paljon, että mä tapan itteni. Juomalla happoa! Aika karu kuolema! Juo happoa! Seriously? Kyllä! Tapoin itseni happoon. Kysyttävää aiheesta. Peace off! Tää jäi tähän! Oo kiva alusta! Syy miksi Crash Bandicoot on hyvä peli. Syy miksi se on hyvä peli. Toimintaa, draamaa, tarinaa ja mikä parhainta.
ääninäyttely. Once the snow is thick enough, we can eat it. I gotta find something fun to do. Sitting around doing nothing is a fate worse than death. If there's anything bothering you, you know you can talk to me. Mihin me mennään? Vittu kiekko vetää! Mihkä? Ai. Rauha rikkoutuu, kun Fuse marssii sotilainensa paikalle. Fuse! Tell me, are you still your father's lapdog? Vaikuttaa siltä, että isoisällä ja Fusella on historiaa toistensa kanssa. I should have dealt with you years ago. Selvästi lietsoo kipinää näiden kahden välillä. Katsokaa nyt, miten ne silmäilee toisiaan. Isoisä. Mikäli teiltä meni jutun juoni ohi, niin antakaa kun selvennän. Silver haluaa kaikki muijat. Fuse tuli hakemaan kaikki muijat. Jennifer on muija. Jennifer on Davidin vaimo. Fuse tuli hakemaan Jenniferin. David suuttuu. Legends say only the pure of heart may enter. Isoisä pääsee, David pääsee, toi jatka on perseestä, käyttää adblockiin, niin se ei pääse. Tonne ei muuten mennä ilman soihtoa. Mun nimi on Sami. Nauroitte kumminkin. Myöntäkää pois. Naurahitte kumminkin.